Elina Kasendolta, moikka. Atte Kasendolta, moi. Hei, tänään me voitaisiin keskustella siitä, että kun Suomessahan on aloitettu tämä paksusuolisyövän kansallinen seulontaohjelma vuonna 2022. Ja säkin oot varmaan, Atte, tehnyt niitä tähystyksiä, eikö ole? Kyllä, mä oon niitä pari vuotta tehnyt. Joo. No, onko tullut mitään yllätyksiä vastaan? Millaista se toiminta sun mielestä niin kuin on? No, se on yllättänyt, että nämä ihmiset on täysin oireettomia, kenelle tehdään tämä ulosteen piiloveritesti, ja koska se on positiivinen, niin heille tehdään jatkoon sitten paksusuolen tähystys. Niin yllätys on ollut se, että näissä tähystyksissä on erittäin paljon löydöksiä. Eli niistä osalta löytyy suolistosyöpä täysin oireettomilta ihmisiltä, ehkä jollain 5-7% potilaista, mutta sitten reilusti yli puolella löytyy merkittäviä isoja polyyppejä, eli näitä syövän esiasteita näissä tähystyksissä. Ja se, mikä niissä on hienoa, niin me pystytään siinä tähystyksen yhteydessä poistamaan nämä polyypit saman tien ilman, että niistä mitään syöpää kehittyykään. Mutta siis hirveästi on löydöksiä täysin oireettomilla ihmisillä. Et se on yllättänyt. Joo, mulla on kyllä ihan sama havainto tästä asiasta. Eli Suomessa seulotaan tällä hetkellä 60-70-vuotiaita. Pitää paikkansa. Joo. Mitenköhän tämä mahtaa olla muualla maailmassa? Onko tietoa? Joo, no 2003 EU-komissio on antanut suosituksen siitä, että suolistosyöpää tulisi seuloa kaikilla 50-75-vuotiailla. Eli tästä ollaan vielä aika pahasti Suomessa perässä tällä hetkellä. Toki se nyt muutaman vuoden sisään laajenee nämä seulonta-ikäryhmät, mutta aika hitaasti ja pikkuhiljaa, ja erityisesti siellä vanhemmassa ikäryhmässä he pääsevät niin kuin aikaisemmin näihin seulontaohjelmiin mukaan. Sitten taas USA, missä on 30 vuotta suunnilleen seulontaa tehty, siellä aloitetaan riskiryhmien seulonta jo 45-vuotiaista saakka. Ja se, mikä on ehkä merkille pantavaa oman tiedon perusteella, on se, että USAssa on kuitenkin tämä suolistosyövän ilmaantumus pystytty puolittamaan. Onko se sitten tästä seulonnasta johtuen vai jostain muusta, niin vaikea sanoa. Mutta itse näkisin, että kannattaisi nyt ehdottomasti paljon nuorempien lähteä osallistumaan tähän seulontaan tavalla tai toisella. Joo, Suomessa on tarkoitus laajentaa sitä seulontaa siis vuosien saatossa niin, että vuonna 2031 sitten se olisi tavallaan siinä täydessä mitassaan, ja silloin olisi tarkoitus seuloa sitten 56-74-vuotiaita. Mutta tosiaan tämä Euroopan komission suositus koskee nuorempia ikäluokkia ja samoin tämä Yhdysvaltojen käytäntö tässä asiassa. Ja se on kyllä tutkimusnäyttöön perustuva ohjeistus, että sikäli toivoisi, että suomalaisetkin pääsisi yhtä laajan seulonnan pariin jossain vaiheessa. Mutta sitä odotellessa testin voi tilata ihan yksityisestikin. Se on käytännössä sama testi kuin mitä seulonnassa käytetään. Kyllä, www.kasendo.fi. Tilaa testi hyvissä ajoin.